Kakka. Mitä? Kakka. Onks mulla ollut kakka housussa vai? Ai jaa, sit pitää mennä kotiin vaihtaa vaippa. Laili. Ai Raili vai? No Raili ei vissiin halua nyt vaihtaa tällä kertaa. Ohoi! Ohoi! Mitäs Molly tekee? Hyppii. Ai hyppii vai? Selvä. Ahaa, menet ihan sinnekin vai? Oi! Oho. Minne? Eikö se mennä kohta autoomalle? Mun tiskellä on lapaset siellä. Minne sieltä menossa? Sinne. Ei me mennä täällä tänään. Molly, tiedätkö kuka tänään tulee kylään? Ei Murfa tul. Tiedätkö kuka muu tulee kylään? Ei mummut. Tulee Hilda. Joo, Hilda tulee kylään myöhemmin. Auto. Joo, autonkaan niin. Hyppii. Joo, Hilla. Hilda hyppii kans vai?